Hello! Se olen minä, Maaliskasi 2. Tää on Christmas Shopper Simulator 2. Black Friday. Mä tiedän, että mä oon vähän myöhästän kanssa. Toi musta perjantai meni jo aikaa sitten, niin kuin kybermaanantai ja mitä ikinä näitä humpukipäiviä nyt on kaupallinen maailma keksinyt. Joka tapauksessa, hei! Mä oon takasi! Jei! Miksi mä olen poissa? Fallout 4. Niistä vähän enemmän Fallout 4. Se on aika hyvä peli. Joo. Mut mä ajattelin, että nyt kun täällä on vielä niin jossain määrin jouluteemoissa, niin pelataan tätä. Ja tän latausruutu muuten kesti niin ikuisuuden pitkään, että se täällä munkin koneella, ei siis minkään kirkollisen munkin, vaan minunkin koneellani, latas niin pitkään tätä saamari päävalikkoa. Että se kahteen kertaan kysyy, että onkohan tää ohjelma kaatanut, haluat se vielä venaa? No, kyllä. No, joka tapauksessa ruvetaan pelaa. Dink! Voi paska, tai jatkaa siitä, mihin mä... Eikö se nyt saa oikeesti kokonaan uutta peliä? Right. Mä painoin äsken continue, enkä new gamea. Yes, lähdetään tästä. Elikkä tässä on niinku jumankaata hahmovalinnatte kaikki. No ei siinä ketään, tää kaverilla on kyllä melko kovat maskarat, että mä en ehkä niinku oikein tunne tää niinku itsekseni, vaikka se on kyllä helkkarin komea toi... Mikä tää on? Villapaita. Ja toisaalta mun... mä en oikein tunne oloani myöskään kotoseksi niinku välttämättä naisen. Ei mä tiedä, vois se toimiakin. Mutta onhan tää valinta nyt aika selvä. Lähetän tällä. Koska siis, come on, toi, mikä toi on? Jääkiekko. Ice cream sandwich, siis toi, mikä toi on? Jätskileipä. Mikä hitto se on suomeksi? Jääkiekkosämpelä, mennään sillä. Yay, happy Friday, Black Friday. No niin, joka tapauksessa. Mulla ei siis mitään havaintoa, mikä meillä on tää kuvio täällä. Tätä jengi tuolla kovasti ryntää gameen niin, ja pelikauppa. Ilman kautta tämä peli toimii muuten huonolla framerateillä. Tää on ihan uskomatonta. Mut mun ymmärrys on se, että tämän pelin fysiikat flippaa ihan miten sattuu. Ja ilmeisesti fyrkkaa kuulus tehdä. Okei, mä pystyn lekkik potkimaan väkeä, mutta siis mitä mun kuuluisi tehdä? Että onks mä nyt vaan niinku jonkin sorten anarkisti, että mä tuumaan tänne ja paskon kaiken? Vai se tuolla kyllä kimaltaa toi... Mikä ikinä? Vaata sammutin. Siis mä keräilen täällä niinku jonkin sorttisia siis kaupan tuotteita. Onks mun tarvitsis vaan niinku... Paitsi et onks tää joku kesti? Shuffing ja Ruffington, okei. Okay. No etsitään sit semmonen. Niin kuin tossa lukee, kun mulla kesti yllättävän pitkä, että mä tajusin ton. Onko se täällä? Shuffington ja Ruffington. Mä saan niin kuin melko lailla vielä lukeekin. What up? Vihreä svetari. At the window. Oops. Kun tässä hänet on läjä. Yes. Mä onnistuin. Sitten. Take the till. Missä täällä on kassa? Tuolla. Okei. Okay. No tämähän on paljon yksioikoisempi kuin edellinen peli sitten. Okei. Okay. Jos kuulostaa siltä, että mä oon jokseenkin kujalla, niin se johtuu siitä, että mä olen kujalla. Täällä on aika paljon näitä. Okei, no ehkä mä en niinku ihan 100% läpipelut tässä tee. Nyt hämmästellään. No TV ja curry, fine. Mennään ostamaan sit telkkari, eikä... Tehdään, mitä tää peli käskee mun tehdä. Onks vähän hiljempaa. Tää peli huutaa mun korvaan ihan järjettömän kovaa. Sit seuraa se, että mäkin rupean huutamaan. Sitten mä keräsin taas vahtosammutin mun... Falconry. Okei, okay, no joka tapauksessakaan tää ei oo TV-kauppa. Mut nyt on muuten semmonen systeemi, että onks muuten vieläkin se... Mulla on joku vahtosammutin kädessä, mut mitä helvettiä mä tällä teen? Oh. Sorry!
ilmeisesti voin antaa tälle kyytiä ihmisille. Loppuksi tässä virta joskus. Lisää vahta sammuttimia. Onko mun molempiin käsiin? No ei tietenkään. Mistä nyt? No siellähän se näkyy. TV:t ja kurryä. Onko se niinku joku intialaisten pitämä TV-kauppa sitten? Mut kysymys on, että... Menkää pois. Minä kaupustelen nyt. Hus! Wada! Pääsimme tässä jotenkin eroon. Miksi? Eikö mä nyt ihan oikeesti pääse tästä nyt niinku hemmetin vahtosammuttimesta nyt eroon? Okei, mä en tiedä. Ja miksi mulla on joku summary selfie juttu? Perkele, millä mä tiputan ton? No, se ei ollut se nappi. Okei, okay, options menu auta. Oi paska, onks mä pulassa? No, fine, yritän nyt silti. Saanko mä telkkarin? Mikä täällä nyt on se... Mä en voi... Perkelee! Kun täytyy jostain sitä... Mitä? No niin, osta televisio. Gotcha. Mutta kusta helvetistä minä nyt sen television kaivan? Ja ennen kaikkea, millä mä nyt sen... Niin, aivan hiirennapilla vaikka, niin. Sanomattakin selvää, että on aika pitkälti se penaalin terävinkynä. Mutta tää ei nyt selkeästikään oo sit se telkkari vai? Niin, no mut sehän sanonkin, että massiivinen tohon. Joku ihan lasten 22-tuumainen. Eihän sitä voi katsoa hyvää ja ihmeessä pikkukakkosta. Kysymys onkin, että onko täällä isompia? 42, no lähetään siitä. Kokeillaan sitä, no niin! Jumakaan, siis tää glitsaa pahemmin nää fysiikat tässä, kun tossa on... Mikä saamari eläinsimulaat? Kuunnelkaa, miten sujuvaa mun selostus on. Siis mä tahdon sanoa goat, siis vuohi, näin! Nyt... For... Kinky Kitty, okei. Elikkä meiks me nyt ostaa tän Bondage-kalustoon, mut joo. Jotenkin tuntuu, että on vähän niinku ruosteessa selostuksen suhteen, kun saakeli sanat jää kurkkuun, niinku... Tän on kurkkuun ja kurkkuun, mutta... Tohon niinku huulille pyörimään. Toi on varmaan nyt se Kinky Kitty. Oisko se? Ei se oikein vaikuta siltä. Mutta tota... Get her gimp mask. Et provokatööri. Joo, se muuten auttaa, jos lukee, että on oikein, että niin, se kaupan nimi ei ole Kinky Kitty ja... Hei, mulla on vasta aamukahvi menossa, armahtakaa. Elikkä, mitä mä haluan tää? Ronttinaamarin. Ronttinaamarin... Mä oon aika harvoin sellaisia ostellut, mutta tota... No ei nyt näytä oikein sieltä. Nää käy vain niinku tosi perusnaamareita, mutta eikä, että nää... Mä halusin joku sellaisen niin ihan käsittämätön apinanaamari. Mut onks se... Onks tää? Nope. No, onks se sit tällainen? Ei tää mikään gimpmaski voi olla. I call bullshit! Okei, no fine. Mut tota, mitäs nää sitten on? No näitä ei onneksi voi ostaa, mutta... Mitä siinä lukee? Aivan sama. For dad. Printeri, tänne kiesos. Hyvä, ettei isälle tarvinnut ostaa tästä liikkeestä mitään. Eikö mä nyt päästä tästä niinku sakkelin vahtosammuttimestakaan nyt eroon? Space Monkey on tuolla. Tota... Flop. Pläpe. Noi, mahtava. Tää on tämmönen niinku Maleksin pro-tippi, kuinka oikeastaan jouluruuhkassa. Kaikki pois minua! Miten nää leijuu täällä? Ja mi... Fine. Ja pitäisikö mun oikeesti kiinnostua jollain tapaa nyt noista... flash-seileistä? Mä en tiedä, että peli ei oikein selitä itteensä! Eiku niin, printeri, mut mikä takia mä sit tän saamarin... Ja mikä kut... Oh, mä luulin, että mä poimin tämmösen niinku vessapumpun, mutta niin aivan, miksi se olisi täällä ollut? Roid. En mä nyt suotta mikään... Tosiaankaan penaavin terävin lusikka ole, mutta... Mistä täältä löytyy printtereitä?
Minä nyt vaan haluaisin tietää. Onko se tämä? Ooo, mulla on keihä, tai keihä se köysi, että näillä tarvitsisi ilmeisesti poimia tuolta jotain. Fine. Ruvetaan sitä arvailemaan, mikä on printeri, olisiko se... Pusha! No ei ollut vahingossakaan tuo. Se muuten autas, jos tämän saamaren jääkiekko... Mikä helvetin jääkiekko, kun siis tuon jäätelön takaa näkisi jotain. Miten täällä muuten yleensäkään nyt pitäisi keihästä tuolta itselleen mitään? No nyt se on ainakin kiinni siinä, mutta... And then... No, fuck. Jokin musta alkaa tuntua, että isä jää kohta ilman... Siellä on printeri. Noni. Tulehan nyt printeri. Nyt jumalauta. Yes! No... Yritän nyt vaikka nousta. Nyt kysymys kuuluu, että missä se printeri on? Et nyt oikeesti Saamari Stevari vienyt takas sinne kattoo sitä. Uuuu, you son of a bitch! No ei se mitään. Otetaan uudestaan sitä. Jos tällä kertaa se poliisi työntäis mua vähemmän ulos vaikka. Onko se se printeri? Eikö se oo? Siis voi... On muuten ehkä maailman epäkäytännöllisin kauppa. Noin. Nyt mä pääsen kassalle. Yes! Mä arvoistaisin tämmöstä niin kuin kestipointeria, että mun ei tarvis arvailla. Saisko tästä vahingossakaan fyrkkää, jos tässä vaikka heittää turvat? No ei. Mulla ei ole mitään havaintoa, mitä knotsit on, paitsi että mä suunnilleen arvoin, että ne on jotain syötävää, koska toi puhuu takeawaysta. On Heaven's Door. Onks se sit ulkona? Tällä kaverilla on paljon parempi meininki täällä kuin mulla tällä hetkellä. Toi on joku jätskibaari. Mikä tää on? Voinko mä poimin tän? Fine balloons. Okei, okay, well... I can do this. Oh! Well... No hyvä, nyt mun ei tarvii hommata Phantom Painia. Mikä helkkari se nyt oli? Metal Gear Solid. Tiedät se mitä? No sanotaanko näin, että ei ollut mikään maailman vakuuttavin pallo tämä. No mitäs tää pieni mummelle lähtee nyt? Push. Ei, kyllä se nyt. Jumalauta, lähethän. Oh! Gotcha. Mumma veti mua turpaan, mutta mä sain silti rahaa siitä. Tää käy. Onks tää nyt knotcheja? Ei tää nyt oikein vaikuta siltä. Stök. Ne on tää paskoja palloja. Onks täällä jotain? Pääsimme tästä jonnekin. Denied. Mikä helvetin Heaven's Door? Auta! Apocalypse soon. Onks teillä knotseja? Mitä helvetiä mä teen? Hetkinen, mikäs tää on? Tässä saa... lisää nopeutta näihin. Hitaasti tai... Imme! Whoosh! Mä en myöskään koske kontrolleihin tällä hetkellä, että tässä tapahtuu jotain ihan kummallista. Syökkää paskaa! Mut first person mode. Nyt pitää kysyä, että miksi? Asennan sitten kostoksen vaikka tän helkkarin pallon aivan kaikkiin ihmisiin. Mut hei, mä sain nyt taas jostain mysteisesti rahaa, mut mulla ei ole vieläkään knotseja. Siinä tapauksessa mä menen kysymään Jallupukilta apua. Mennä pois! Kaikki pois. Voinko mä sitten... Mä en voi istuakaan tässä. Aika kova potku tällä kaverilla. Mut
Juman kautta, kun otsaja! Jesus! Älä... Ei! Ei! Noniin, vähemmän glitsaamista, enemmän suoritus. Mä haluaisin vastaavanlaisella rynnäköllä päästä tota niin... ylös tästä. Could be please. Koska tää oli ihan siistiä. Ja jotenkin mystisesti mä olen alakerrassa. Jotenkin musta tuntuu. En mä tietenkään mikään asiantuntija ole, mutta jotenkin... Jotenkin. Munsta nyt tuntuu, että tää ei oo niinku tänne... juonen kehityksen kannalta mikä on niinku maailman paras idea, että jospa lopetetaan toi perseille ja ruvetaan suoriutumaan, niin... Menkää pois mun tieltä, saamarin pesantit. Hus! Noin. Niin, pitäs... Mihin tästä kuusesta on hävinnyt niinku itse kuusi? Ah, here we go. Oh. Well. No esin ketään. Niin, pitäskö me jotain asiaakin puhuu? Hei! Mistä me aloitettais? Niin, tosiaan, mullahan oli tossa aika kohtalaisen eeppinen toi rötväkausi kyllä, että se tosiaan johtui ihan täysin tosta Fallout 4:sta, niin... vähän niinku kaikki muu jäi. Mihin mun... Onks mä ylä... Nyt mä jäin yläkerrassa, mahtavaa. Olisiko täällä muuten se... Knotseja, mahtavaa. Elikkä mä oon kulkenut sen ohikin jossain vaiheessa. Niin, niin Fallout 4 jäi vähän tauolle kaikki muu sen jälkeen. Yps. Ja niin nyt mä ajattelin, että ennen kuin ruvetaan pelaamaan taas mitään oikeeta niin kun pelaa, niin otetaan tämmönen niin yksi rölö tähän väliin, että tota, me testaan mun uutta nauhoitussysteemiä. Mä kerron sit jossain vaiheessa lisää, jos tää niin onnistuu. Niin mä vaan käyn ne tähän ja tilan knootseja. Niinkö? What do? Vai pitäis mun täältä jotenkin käydä poimimassa näitä? Aha! Hyvä. Nyt mä oon syönyt knootseja, mutta mitä helvettiä ovat knootsit? Vai wow, party game at game. Hyvä. Pääseekö tästä jostain loikkaamaan silleen koko matkan alas? Jep. Ei siitä! Pääsen koko matkan alas, mut kun ei. No, joo. Wow, party game. Mistäs mä tunnistan nyt sellaisen wow, party gamen? Tässä on... Ei onneksi muuten mikään hirveän häiritsevä tää saamari ilmapallo tässä first person modessa. Voinko mä... Voinko mä vaihtaa vaikka tohon palosammuttimeen sen, niin... Mykkepätre. Noniin. Hard game. Jumala, siis tää hiiri on ihan mahdoton tässä. Miss mä... On muuten huonoja läppiä nämä. Just consequence. Pitäisikö se kimaltaa jollain tapaa, mutta toista kun tää on niinku olevina ehkä PC-osasto, niin... Mä luulen, että party gameit ei oo tässä, mun pitäisi ehkä löytää sen niin sanottu joku Wii-osasto. Tääkin on PlayStation Xbox. V-Bucks. Okei. Okay. No olisiko sit tällä puolella? Vaa! Wow. Se oli se! Mä kuvitin, että mun piti vain pelipaketti löytää eikä kokonais konsolia. Well then! Niin. Ehkäpä mun sittenkin pitää. Perkele. Mä en nyt oikein. Wow, party game for parent. Another party game. Yes, another party game. No, onks se tää? Jais. Tää on pikkusen... Mikä mylläkkä sillä käy tossa käsissä? Mahtavaa. Toi on muuten jännä, että toi ei muuten maksanut mitenkään ihan hirveän paljon vähempää toi pelikonsoli kuin 42-tuumainen TV. Mut tosiaan joku pointeri olisi kyllä kiva. Koska siis niinku... Niin minä tiedän missä on Jeffin lelut. Tietty asiaa voisi myös auttaa, jos mä kulkisin vaikka ihan silmät auki tai jotain tällaista, mut nööp. Se on varmaan toi näyttää aika... No, mahtavaa! Ui vitsi, tää kaverihän näyttää lähestulkoon tota mun Fallout-hahmolta. Pitäisikö mun editointimagiaa? Joo. Pim!
Life size shark. No. Mutta onko 2-metrinen nyt välttämättä life size? Mun mielestä hait pystyy olemaan isompiakin. Minä nyt vaadin pikkuisen todenmukaisuutta tämmöisiin älyvapaisiin peleihin. Taas mä tätä saatana selfie-kameraa rupeaa räplää. Mä jotenkään pääsen yli siitä, että niinku jossakin pelissä voisi mukaan joku poimintanappi olla joku muu kuin E. Jei, both item. Hyppätsi. Mielikuvitusystäväki. Roid. Mistä... No onko se sitten tämmönen? Kuulostaa niinku... Miltä se nyt kuulostaakaan, että ostetaan tämmönen ihmisnukke. Mm-hmm. Ja... se oli väärä vastaus. Mikäs me sitten ostetaan siellä? Hyvin pelattu. Otan tommonen. Onko se tää? Nope. God damn it! Mitä mä poimisin? Onko se tämä? Nope. Haluatko sen sitten vihaisen tirpan? Peli. Fun Castle Set. Tää ei kuulosta kovin niinku... Nyt jumankauta. Tämmönen. Nope. Hyvin pelattu. Onko se sitten solttu? Nope. No, nallekarhu. Tai... mikä ikinä. Mä en tiedä mitä muuta tähän voi taluttaa. No ei. Nyt jumalauta, mitä mä sille vien? No... Action Man. Nope. Mua alkaa ehkä hiljalleen sijappaa. Vaahta saa muutenkin. Ei hyvä hemmet. Olisiko jotain nyt vinkkiä? Sinähän lukee, että palopeli. No mikä tää nyt on? Mistä mä tämmösen ilmapallon otan? Voi hyvä helvetti. Onneksi mä voin leikkaa tän äskeisen typeryyden kokonaan pois. Ei varmaan kovin moni huutanut pää punaisena, että luen vaikka se kestiteksti, mut nöööp. Apocalypse soon. Se varmaan joku läppä siihen elokuvan Apocalypse Now. Mun broidi aina yrittää painostaa katsomaan näitä tämmöisiä niin kuin kuuluisia sotaelokuvia. Mä en ole vielä saanut yhtäkään niistä katsottua, se ei niin kuin aina jaksaa mussuttaa niistä. Tää first person moodi olisi muuten ihan hyvä, mutta juman kautta toi balluuna on jotain kyllä ihan pitelemätöntä. Saanko mä sen maailman epäkäytännöllisimmän vaahtosammuttimen? Mä mieluisin kyllä kulkea sen ilmankin, mutta mä etten keksi oikein mistä mä sen... Mene pois. Saisin sen pois. For the bias mom. Desperation perfume. Onko se tällaista? Voisin olettaa. Yritäs uudestaan. Noin. What? No totta, sit pitää kysyä, että mistä mä saan... pätäkkää. Girl. No hitto, nyt käydään kokeilemaan tämmönen... flashidiili. Mitä mä täällä teen? Paitsi että potkin kaikki, mutta pitäis mun oikeesti jotain ostaakin täältä. Mä olevinaan ostin jotain ja... Mutta sitten olevinaan sain rahaakin siitä. Vaikka näinkö mä ihan väärin? Mä en pysty ostamaan enempää. Perkele. Voinko mä sit niinku... aiheuttaa niinku huomattavat määrät pahennusta? Hajaantukaa, täällä ei ole mitään nähtävää. Poliisit on sikoja sitä rataa, no eikä ne ole, mutta... Hyvän aika, mikä frameretti tähän... Jeesus, mitä roskaa. What do? Oh!
tämmöstä ihan mielettömäisestä maailmanpahennuksesta mä saan rahaa. Loistavaa! Nythän tää peli alkaa aukea mulle. Ihan vaan niinkun silkkaa... vittumaisuutta niin äsken perustelin. Mut hei, hyvä! Nythän mulla on varaa ostaa se... Mun tekee mieleen sanoa pesuaine, mut mitä helvettiä se nyt oli? Siis parfyymiä, noin! Noni, yritetäänpäs uudestaan. Perääntykää. Hajaantukaa, menkää pois. Mutta ennen kuin mä ostan mitään, niin voiko mä ajaa tällä? Yes! No luonnollistikaan se pöytähän ei mihinkään sitä siirry. Ja mä pystyn ohjaamaan tätä kameraa. Ei, kyllä se väistit. On muuten vähän kiikkerä. Voinko mä mennä sutimaan täällä tuohon jäälle? Kyllä! But why? Tää ois kyllä hyvä saada jonkin ihmismassa oikein runtattua. Joo, antapa olla. Mennään nyt osa vaan se... Joo, pesuaine. Mennään ostaa se pesuaine. Noin! Nyt mulla pitäisi olla varaakin siihen, tähän menee kuin Strömsössä. Mä en tiedä. Siis tää menee taas tähän ihme höntyyliin, kun mä en niinku tiedä yhtään minun pitää mennä. Antakaa minulle kaikki valuuttanne. Noissakin saa vain sumppia. Täällä on parveke. Sehän tarkoittaa sitä, että mä tuun aiheuttamaan täällä järkyttävä pahannusta. Minkä pois. Mutta niin, audience. Siellä se lukee isolla sinisellä perällä. No niin, kerrankin. Saanko sitä Skodea heitetty tosta reunaa yli? Nope. Fine. Päätkö mä tänne... se on leffateatteri. Well then. Mut minkä takia täällä sitten on... jotain kavereita läppäreiden kanssa? Onko se joku kokoustilanne ennemmin kuin leffatila? Tässä on muuten ihan selkeästi ton poliisin joku hulivili-veli. Kyytiä teille. Fine. Mennään ostaa poppareita. Mutta on kyllä helppoa. Siis tää vahto saa muuten ihan niinku ensinnäkin maailman paras. Elikkä niinku Aleksin pro-tipit. Näitä ei voi poimia. Sen voi. Hyvä. Ja varmastikin itsepalvelukassa. Väistä! Saanko mä sitten ylimääräistä fyrkkaa, kun mä näitä lootia tässä runnutan? Aika kehnosti. Roid O, elikkä... A box. Siis mä vain niinku ihan laatikon. Siis... No... Se oli kyllä kovin valheellista se. Pitäis mä olla joku tietynlainen laatikko nyt sitten? No näin mä pitää olla. Tää nyt oli ilmeisesti taas joku tämmönen Metal Gear-läppä, että laatikko ja niin. Toi musiikki alkaa muuten hiljalleen syövyttää. Toi on niinku lähestulkoon yhtä hirveetä kuunneltavaa kuin tossa Adventure Capitalistissa. Vaaleanpunainen dumbelli. Sick. I'll be back. Sisätkinen Bisse ja Rubini. Paitsi siis TV-kauppoille kakkoskerroksessa. No joo. Hojo! Alta pois. Lisää väkeä, mut loppuu fyrkka. Sano ei nyt varmaan ihan mitenkään ihan hetkessä. Joo. Vai onko se vaan niinku yksi tämmönen boksi sitten? Onko se esimerkiksi minkälaisena tämmöisestä otan? Gotcha, no oli. At Apokalypi. Tää on alkaa vähän toistaa itseään. Missä se... Niin Apokalypi on nyt siellä alakäyvässä taas. Et niinku... Nyt on sen verran väkeä, nyt on pakko kyllä hyväksikäyttää tää tilanne. Hajaantukaa. Tai siis älkää hajaantuko. Koska... Mä tarvin teidän rahanne. Perhana, irti.
No. No. Se oli meillä se oli tiukassa se mummeli. Nyt mä vaan hokasin, että tässä on niinku selkeästi ammuksetkin tässä vaahtosammuttimessa. Well then. Et sen takia niitä on niin ympäriinsä. Roido, roido. No tähän selventää asiaa kummasti. Katokaa. Tämmönen yksinkertainen elämä muuten niinku minäkin, niin kyllä mäkin pystyn niinku välillä oppimaan asioita havainnoinnin kautta. Vaikka noin niinku videoiden perusteella voisi kuvitella, että näin ei tapahdu. Roido, elikkä mä tuun ostaa tänne jääkiekon. Älkää kysykö. Missäköhän niitä on? Onko se nyt näitä? Nyt hyvä hemmetti. Tommonen. Mut siis hajuvettä ja niinkun jäätelö samasta paikasta, Roido. At Space Monkey. Mä en muista enää yhtään missä se on. Siellä. Mikä on OG Dumppeli? Täällä on selkeämpi musiikki, mutta seriously, mikä on? Se on varmaan toi. Ei perkä. Ois. Hyvä, se onkin mukana vielä. Mahtavaa. Juman kautta, minkä hintainen se oli! Oikeesti 42-tuumainen televisio, joka on maksanut noin paljon. No on muuten kallista tuo patarauta. Okei. Jotain ruokaa täältä. Siis linnunsiemeniä. Ja sit se peli kaatu. Mahtavaa. Ei, mut mun nähdäkseni jouluspektaakkeli on sit tässä. En tiedä enää mitä tästä enempää tekisi. Toivottavasti toi viimeinen pätkä tässä on jäänyt talteen. Mutta, eikä siinä. Mikäli tää mun nauhoitustekniikka toimii, niin hyvä, palataan astiolle niin kuin tämän kanssa, koska tää on aika kätevä näin. Jos ei palata, niin sit palataan vanhan nauhoitussysteemin kanssa linjolle ja joo, mä näkisin, että hyvää joulua, hyvää, no se joulu meni jo, hyvää tulevaa uutta vuotta, ja mä yritän jäädä vähemmän koukkuun erinäisiin peleihin, että mä sain videotakin aikaiseksi, hei, joo, mut palaillaan. Pusi, moi, Tilulei.